erä Ols 9-7 tiukkojen vaihteiden jälkeen, kolmas erä 5-5 päättyy. Lähdetään pelaajista liikkeelle. Olle Wiksten, tiukasti tulitte, 55 minuuttia, peli oli siinä vaiheessa 5-5. Miten näin Olsin puolelta pelin tänään? Ekassa erässä tuotti vähän hankaluuksia päästä erään painajalta välillä pois, mutta olisi siinä ollut pari paikkaakin, että tehdä siinä alussa pari maalia. Aika tiukka vääntö kuitenkin tuohon ihan vikoille minuuteille asti. Kiitos. Sitten Jussi Kosola erältä tiukkaa välillä johtoa ja sitten taas kaveri tuli aina tasoihin. Miten sä näit pelin niin kuin erän puolelta ja sitten kuitenkin loppuun voitto, niin miten se näytti meidän puolelta? No, koko pelikuva oli omasta mielestäni kyllä aika sekava. En tiedä, johtuuko sitten siitä, että pelejä vähän aikaa ollut, mutta niin kuin, kyllä tuossa kaveri tuli vikaa erää sellaisella asenteella, millä vika erää pitää tullakin, varsinkin jos on tappioasemassa. Ja meiltä taas puuttui sitten siinä semmoinen drive siitä vikasta erästä, mikä meillä olisi pitänyt olla. Ja lopputulos nyt oli sitten toi, onneksi päättyi näin meille, että olihan se vähän tuommoista hulapaloota, että vuorotelle tehtiin maaleja. Että tärkeät kaksi pistettä, tästä on hyvä jatkaa kuitenkin, että pisteet kuitenkin merkitsee. Ja jatketaan sitten valmentajan kanssa, Jami Herrala Olssi. Joo, tiukasti väännitte 55 minuuttia siinä ihan koko ajan kintaalla ja tasoihin. Miten sä näit peliä? Analysoi vähän teidän osalta. No, eka erä oli tosi huono, ei oikein uskallettu pallon kanssa tehdä mitään. Ja olisi ollut pari paikkaa, ei tehty. Toinen erä, 10 minuuttia pelattiin siinä keskivaiheella ihan hyvin ja oli tontteja. Kolmas erä, niin kaveri pelaaja sanoi, tultiin hyvin ja ehkä parasta pallollista peliä, mitä tänään, mutta että sitten hölmöiltiin aina, kun päästiin tassoihin, että ei riittänyt malttia ja kaveri pääsi aina rokottaa ja sitten tuo 6-5 on aina vähän semmoista arpapeliä, meillä ei nyt riittänyt malttia ja kaveri puttasi tyhjiä siitä. Siinä se harmittaa, olisi ollut vietävissä, mutta että nyt kävi näin. Kiitos ja erä Tomi Rastas samalla lailla niin kuin johdossa käytännössä koko ajan. Sitten tietysti onnistuneet drivit tai putit, mitä sitten oli tyhjiä, mutta analysoi vähän eräpuolelta peli. No joo, mun mielestä yllättävän hyvä startti siihen nähden, että pitkä tauko takana tuossa. Nämä on yleensä vähän semmoisia, että ei oikein tiedä, että mitä sieltä tulee eteen, kun ollaan pitkä oltu tauolla ja ensimmäinen peli sen jälkeen. Mutta mun mielestä siihen nähden ihan hyvä startti siihen eka erään. Ja kaksi erää muutenkin oltiin mun mielestä tosi kurinalaisia, pelattiin hyvin oman pää puolustusta ja pallolla maltettiin pelaa pitkiä hyökkäyksiä. Mutta sitten kolmannes eräs jostain syystä, niin ei enää pysytty pallolla niin paljon, vaan sitten vähän luovuttiin liian helposti ja unohdettiin oikeastaan se pallollinen pelaaminen kokonaan. Ja sitä kautta sitten pelin painopiste rupesi siirtyä meidän päätyyn ja vastustaja sai niitä maaleja. Että se kolmas erä totta kai harmittaa, mutta siitä täytyy meidän jätkien nostaa hattua, että aina kun vastustaja tuli sitten tasoihin näin, niin aika nopeasti kuitenkin kuitattiin ja päästiin sitten taas johtoon. Että ihan hyvä aloittaa tälleen tämä vuosi.